gjordes i tretakt och sen gjordes om till fyrtakt. Den här har gått om från fyrtakt till tretakt. Nåja, nu har vi fått vår stolthet och Eurovisionsstjärnorna Kai hit i chatten. Tervetuloa chattiin Kevin, Axel ja Jakob. Tack. Roligt att vara Ja här. hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. Glad självständighet på er och hela Finlands folk. Täällä Linnassa teema on tänään koulutus, niin miten koulumaailma on tukenut teitä teidän tiellä artisteiksi? No onhan se ollut tosi tärkeää ja mä sanoisin, että mä heräsin aika niin kuin myöhään tänne niin kuin artisteina ja mä opin niin kuin soittamaan kitaraa vasta kun mä olin 14. Mutta silloin kun mä vasta opin, sitten koulu oli siellä, järjestettiin paljon keikkoja, oltiin kuorossa mukana kaikki, oli 3 jäbää ja se oli Kai. Mutta se on ollut niin kuin tosi tärkeää ja siinä sai niin kuin kasvaa ja niin kuin oppia. Vad säger Axel och Jakob? Nej, jag kommer att tänka på nu att jag minns Kevins första låt som han skrev i lågstadiet med sin kompis Tommy, visst? Som hette Senap ska vara på grillakorven. Och det är ju fortfarande en hit. Ja, och fortfarande sant också. Ja. Eli sinappia pitää olla grillimakkaran päällä, oli se eka biisi Tommin kanssa. Joo, Kevinin eka biisi. Täytyy sanoa, että nyt kun te tänne tulitte, niin chatti vilisee viesteistä ja teidäthän tunnetaan erityisesti saunaveljeksinä, niin täällä halutaan tietää, että käyttekö te saunassa itsenäisyyspäivänä? Alltså vanligen ja, om är möjligt. Idag har varit verkligen så här schemat att intervju, makeup, hår, klä på dig, håll allting rent, bete dig. Men vanligtvis så är det nog så. Men när jag kommer hem på måndag kväll. Vielä myöhemmin. Eli maanantaina sitten saunaan. Joku kysyy tällä chatissa, kun olitte sentään kuninkaan että presidentin tavanneet, niin vem hade fastare handslaget, presidenten eller kungen? Ni som har erfarenhet. Nu var det ju väldigt tydligt att det var president Stubb som hade fastare handslaget. Kungen han hade stått länge när vi skakade hand med honom. Han har också suttit länge på tronen, så att då blir det ju liksom. Men han försöker. Vi vet alla vem som tränar till triathlon. Niin just, eli Suomi voitti tämän kilpailun. Monenlaista teillä on tässä nyt takana, niin täällä halutaan tietää, että minkälainen on teidän ensi vuosi, mitä suunnitelmia? Lisää biisiä ja lisää keikkoja kyllä. Meillä oli tosi hieno kiertue tässä kesällä ja toivottavasti saadaan niin kuin tehdä semmoinen niin kuin uudestaan, koska mitä niin kuin vastautta, mitä me saatiin sekä Suomessa että Ruotsissa on ollut niin makeata ja niin hienoa niin kuin nähdä, että toivotaan, että yleisö niin kuin löytää meidät kanssa ensi vuonna ja me yritetään niin kuin tarjoilla kaikille jotain. Onko suomalaisessa ja ruotsalaisessa yleisössä jotain eroa? Ja, ei niin suuri, mä sanoisin. Kyllä on ollut niin hauska, että suomalaisen yleisö on myös ottanut meidän muut biisit vastaan niin hyvää. Se on ollut suuri ilo kaikille. Ja Ruotsissa, mitä sanot? No ihan varmaan. Ganska likt. Ganska likt, joo. Australiasta on myös tullut terkkuja tänne chattiin teille. How does it feel knowing you convinced a random Australian to wake up at 2:30 a.m. to watch people shake hands? We're really sorry about that. It's slow TV, but it's got something though. Thank you for watching. Jos presidentti nyt pyytäisi, niin täällä kysytään, että menisittekö esiintymään lavalle ja minkä biisin vetäisitte? Tuli varmasti a cappella Barbara Bastua. Joo, eka kertaa tulisi, jos pyyntö tulisi. Se pitäisi kyllä melkein kuulla. Det känns som att det har varit många operafans här också som har kommit fram och sagt att de vill höra operalåten. Så kanske då skickar vi Jakob. Då tar jag den för laget. Och vad gör ni under tiden då? Då kommer ju alla titta på när han sjunger, så då får vi och ta lite mer bål. Ja. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Tusen tack humorgruppen Kai för att ni gästade oss här i chatten. Tack så mycket. Paljon, tack. Tack. Kai har alltså kommit och skåda om Stubb har Heimani i skick. Men vad tror ni? Patitana Kaku. Kai har ju inte bara bastu i år, de har verkligen varit karrar i arbete. Men ikväll får de släppa loss och vem vet, kanske de går ut på stan och sjunger karaoke ikväll. Ja, vi får se. Eller så säger de kanske tack och hej till karaoke. Om det blir något bus så får vi väl läsa det på text-tv imorgon på morgon.
Men de hade lite spännande sådana här små detaljer på sina frackar. Det var liksom en vanlig frack, men med lite mera utsmyckning. Det var ganska spännande att se. Bastukvistar. Bastukvistar, det dessutom. De får riva loss dem sen efter festen och ta dem till bastun. Var det på måndag som de skulle i bastu, tror jag att de sa.